No niin, hyvää huomenta kaikille. Olen tosi pahoillani, että en pääse paikalle. Ja oli tuosta koronasta puhetta, niin täällä sitten ollaan nyt sitten sen pauloissa. Tokikin ei mitään vakavampaa, mutta kuitenkin en päässyt paikalle ihan jo teidänkin parasta ajatellen. Ennen kuin mennään, niin esittelen itseni, niin oikeastaan toi otsikko tuossa, älykästä myyntiä. Mitä jos huomenna myisit helpommin? Tämä tavallaan sulkee mulla semmoisen ympyrän. Mä 16 vuotta sitten aloitin CRM-aiheissa, ja silloin oli tämmöinen liidihanke, jonka tarkoituksena oli kehittää eteläpohjalaisten PK-yritysten asiakkuuden hallintaa. Ja siinä oli tämmöinen seminaarisarja, ja sen seminaarisarjan ensimmäisen seminaarin otsikko oli, että mitä jos huomenna myisit enemmän? Ja jos tästä nopeasti vetää yhteen, niin 16 vuodessa on kehitetty sen verran, että otsikossa on muuttunut yksi sana, eli erästä kuuluisaa urheilupiireistä tuttua henkilöä voisi sanoa, että eteenpäin on menty. Mut ehkä pointti on se, että niin kun nyt miettii teitä kohderyhmänä, varsinkin jos on niin kun pientä yritystä, aloittelevaa yritystä, niin monesti se helppous on itse asiassa aika tärkeä asia. Ja sen takia mä haluan nostaa tavallaan sen määrän eteen, sen helppouden, koska totta kai jos asioita tehdään helpommin, sitä voidaan tehdä myös enemmän. Mutta tavallaan, että se pointti olisi siinä helppoudessa. Sitä helppoutta voidaan silloin ajatella myös niin kuin teidän itsen kannalta, mutta totta kai myös asiakkaan kannalta. No se, mitä mä niin kuin työkseni teen, niin kuin mä sanoin, 16 vuotta on tullut tehtyä CRM-järjestelmien kanssa hankkeita suomalaisille yrityksille. Ja oikeastaan niissä keskustellaan teknologian lisäksi tosi paljon niin kuin myynnistä, asiakaspalvelusta, markkinoinnista, kaikkea sitä, mitä tehdään niin kuin meidän asiakkaat tekee omien asiakkaiden kanssa. Ja me pyritään tukemaan sitä, niin kuin sitä toimintaa erilaisilla teknologisilla ratkaisuilla, mutta totta kai myös sillä, että me uudistetaan niiden asiakkaiden prosesseja ja toimintaa ja asiakaskokemusta kehitetään ja kaikkea tätä. Virallinen titteli on Senior Business Advisor, mutta sitä oikeastaan mä itse olen brändänyt itseni CRM Jodaksi, ja se on tämmöinen puoliviitsillä tehty brändäys. Oikeastaan sen tarkoituksena on alleviivata sitä, että mä olen auttamassa asiakkaita, ja tarkoituksena on tehdä asiakkaiden edustajista niitä Luke Skywalkereita, niitä sankareita siellä omassa organisaatiossaan. Eli tavallaan niin kuin sparrata asiakkaita, jotta ne pääsee omalla matkallaan eteenpäin. Vaikka mä olen tekemisissä isojen yritysten kanssa nykyään ja globaalien yritysten kanssa, niin kuin monesti Suomen rajojen ulkopuolella, niin mulla on tosi lähellä sitten taas ihan pienet yritykset ihan senkin takia, että historiassa on myös kokeiluja vaimon kanssa tuolla yrittäjyyden rintamalla. Eli meillä oli aikoinaan tämmöinen, mikä perustettiin lelukaupaksi tuohon Seinäjoen keskustaan, ja verkkokauppa siinä samalla. Ja tavallaan tiedän tunteen, miltä tuntuu perustaa firma nollista. Tiedän sen tunteen, kun esimerkiksi saattaa joskus ne laskukansiot pursuta. Tai ylipäätään olla niin kuin semmoisia, niin kuin kaikkea ei voi kehittää tavallaan sen pohjalta, mitä niin kuin haluaisi tehdä, vaan on pystyttävä realiteetit ymmärtämään. Ja voin kertoa, että muutaman valvotun yön jälkeen tiedän myös sen yrittäjyyden realiteetit ja mitä se käytännössä on, niin kuin hyvinä ja huonoina hetkineen. Meillä itse asiassa oli onni siinä mielessä, tajuttiin satsata silloin aikoinaan teknologiaan, eli samalla kun me perustettiin se yritys, niin me otettiin käyttöön kassajärjestelmät ja me otettiin käyttöön verkkokauppa-alusta, mitkä oli integroituna toisiinsa. Ja oikeastaan tämän meidän yrittäjyyskokeilun, oliko se 4 vai 5 vuotta, sen niin kuin tietyllä tavalla onnellinen loppu oli nimenomaan seurausta siitä, että uskallettiin satsata teknologiaan. Otettiin se hyöty siitä, ja se mahdollisti esimerkiksi meille sen, että jossain vaiheessa lopetettiin kivijalkamyymällä ja siirrettiin täysin verkkoon, koska se oli tavallaan se, mitä nähtiin, että missä se tavallaan se kehitys voi tapahtua. Jos me oltaisiin oltu pelkän kassakoneen kanssa siellä, niin tarinalla olisi todennäköisesti hieman erilainen loppu.
se oikeastaan, mitä me nyt tänään ollaan puhumassa, niin on siis älykästä myyntiä. Ja toi jäävuori tuossa mun mielestä kuvaa hyvin sitä, että mistä älykkäässä myynnissä on kyse. Se ei ole suinkaan mitään, mitä tavallaan niin kuin tehdään yhtäkkiä tai tehdään tavallaan, että okei, nyt mä rupean harrastamaan älykästä myyntiä. Se vaatii asioita sinne taustalle. Ja me tänään nyt käydään sitten vähän läpi siitä, niin, no, mistä se älykäs myynti itse asiassa johtuu. Mitenkä niin kuin myynti ehkä pitäisi enemmän ajatella ostamisen tukena. Tavallaan, että kun me ajatellaan myynnin kehittämistä, niin me kehitetään enemmän sitä, että miten me kehitetään tai niin kuin mahdollistetaan asiakkaan ostaminen. Me käydään läpi muutama esimerkki, mitkä mun mielestä on hyviä esimerkkejä Suomesta, miten on tehty tämmöisiä älykkään myynnin ratkaisuja. Vähän pingoillaan älykkään myynnin pingolla ja sitten puhutaan vähän asiakasymmärryksestä. Ja oikeastaan mä haluaisin, jos tämän aamupalan jälkeen teillä on vähän ajatuksia siitä, että miten mä voisin muuttaa oman yritystäni tulevaisuudessa, miten mä voisin ottaa enemmän sitä asiakasta mukaan siihen, että mä mietin myyntiä, ja silloin on tavoite saavutettu. Eli tietyllä tavalla olisi hienoa, jos jokainen vähän lähtisi miettimään sitä oman yrityksensä tai perusteella olevan yrityksen tulevaisuutta niin kuin uusiksi. Myynnin ja markkinoiden haasteet on ihan samanlaiset, niin kuin on ne isoja tai pieniä yrityksiä. Se ehkä niin kuin monesti voisi ajatella, että pieni yritys ajattelee, että noi isot toimii tosi hyvin. Mutta ne haasteet on hyvin samanlaiset niin kuin myös globaaleissa yrityksissä. Siellä on, niin kuin, on irrallisia työkaluja, erillisiä prosesseja. On haasteita sen suhteen, että miten me pystytään automatisoimaan toimintaa. Että kuinka paljon tarvitaan niin kuin kallista henkilötyövoimaa asioiden pyörittämiseen. Kuinka hyvin pystytään hyödyntämään asiakasdataa siinä koko toiminnassa. Kuinka se niin kuin asiakaskokemus, niin se on aika monesti niin kuin tavallaan rikki siinä mielessä, että se voi toimia esimerkiksi face-to-face kohtaamisissa, mutta verkon kautta se kokemus ei olekaan samanlainen. Eli ei kannattaa niin kuin miettiä sitä, että vaikka ajattelette, että okei, mä saatan olla pieni yrittäjä tai meillä on pieni yritys, mutta silti niin kun haasteet on kaikilla sama. Ja ehkä nykypäivänä on hyvä ymmärtää se, että työkalut, mitä te voitte hyödyntää näiden asioiden kehittämiseen, on kaikille yhtenäisiä. Eli tavallaan nykypilvimaailmassa ei olla niin, että me yhtäkkiä tarvitaan niin kymmeniä ja kymmeniä tuhansia euroja johonkin asiaan, vaan me pystytään tekemään tosi edullisesti jopa ilmaiseksi asioita. No ehkä tämmöinen Yksi luku, mikä tavallaan herättää ajattelemaan, että miten yritykset yleensä suhtautuu teknologiainvestointiin, on se, että itse 80% siitä, miten esimerkiksi myyntiä tukevia tai sitten ylipäätään liiketoimintaa tukevia teknologiainvestointeja tehdään, niin 80% niistä ei edes tue sitä kasvua. Monesti vaan pyöritetään sitä olemassa olevaa himmeliä ja tavallaan yritetään saada sitä jollain tasolla toimimaan. Mutta semmoinen niin kuin kasvuhakuinen kehittäminen, kilpailuedun hakeminen, niin se monessa tapauksessa niin kuin jää unholaan. No mitä itse asiassa on sitten älykäs myynti? Mä laitoin tuohon tuommoisen veneen ihan sen takia, että älykäs myyntihän on viime kädessä joukkuepeliä. Ja olennaisena on siinä, että se suunta on niinku selvä. Siellä jokaisella yrityksellä pitäisi olla selvillä se, että mihin te haluatte päästä, miksi te olette olemassa, kenelle te olette olemassa. Ja nyt kun me mietitään sitten niinku älykästä myyntiä, niin sehän on monesti yhteistyötä asiakkaan kanssa. Ja tietyllä tavalla niin älykäs myynti on tavallaan sitä, että eri toiminnot, eri ihmiset tai eri vaikka kanavat toimii yhteen, että me saadaan kaikille se paras mahdollinen lopputulos aikaiseksi. Ja me tehdään se vielä niin kuin helposti. Ja itselle tämmöinen silmiä herättävä niin kuin keissi oli tuossa taustalla, missä otettiin asiakkaalle käyttöön tämmöinen niin kuin CRM-ratkaisu myynnin tukemiseen. Niin siinä itse asiassa tapahtui sillä lailla, että he huolsi näitä kiiltäviä osia kaivurista. Ja siellä oli Excelit käytössä ja kaikki sinällään sujui ihan hyvin. Liiketoiminta oli kannattavaa ja eikä sinällään mitään ongelmaa. Mutta sitten sinne otettiin tämmöinen CRM-ratkaisu käyttöön ja sitten vielä sille huoltohenkilölle, joka korjaa niitä asioita, niin sille annettiin sitten tämmöinen sovellus, minkä kautta näkee niitä asioita. Eli yhtäkkiä se asiakasrajapinnan liiketoimintaprosessi siirtyi tämmöiseen digialustalle. Ja tämän käyttöönoton jälkeen he tuplasivat liikevaihdon ja samaan aikaan pystyivät vähentämään hallinnollista työtä 33%. Eli tavallaan niin kuin
yrityksissä on tosi paljon semmoista niin kuin tehottomuutta ja manuaalisuutta, jota sinällään kyllä ihan niin kuin hyväksytään, että okei, no näinhän me ollaan aina tehty. Mutta sitten jos me oikeasti lähdetään miettimään sitä, että miten me pystytään hyödyntämään esimerkiksi asiakasymmärrystä tai muuta vastaavaa, niin sieltä tulee oikeasti pystytään satsaamaan niihin oikeasti asiakkaalle arvoa tuottaviin asioihin, vaikka ollaan sitten enemmän tekemisissä niiden asiakkaiden kanssa, ei niiden Exceleiden kanssa. No nyt monesti myyntiä lähdetään niin kuin miettimään tällä tavalla, tämä perinteinen myyntiprosessi. Okei, meillä on kvalifiointivaihe, me mietitään, että onko tämä meille sopiva keissi. Lähdetään kartoittamaan asiakkaan tarpeita, lähdetään rakentamaan ratkaisua, että minkä tyyppistä kokonaisuutta me sillä asiakkaalle esimerkiksi niin kuin lähdetään miettimään. Tehdään tarjous ja toivon mukaan saadaan sitten sopimus aikaiseksi. Ja tässähän ei sinällään ole mitään vikaa. Me toteutetaan tämän tyyppisiä niin kuin esimerkiksi prosesseja osaksi CRM-järjestelmää. Mutta ehkä tärkeää on huomata se, että siinä vaiheessa, kun me ollaan asiakkaan kanssa tuossa kvalifiointivaiheessa, niin asiakas on todella pitkällä siinä omalla polullaan. Tietyllä tavalla meidän pitäisi niinku miettiä sitä myyntiä enemmän sen asiakkaan ostamisen kautta. Ja mehän saadaan niinku CRM:ään tietysti erilaisia niinku näkymiä, mitkä tavallaan toteuttaa tuota äskeistä kuvaa, ja pystytään niinku sales funnelia ja kaikkea muuta sinne rakentamaan, ja se on sinällään ihan ok. Mutta sitten jos me mietitään tosiaan sitä asiakkaan päätä, niin asiakashan ei tosi harvoin, siis tämä on ihan sama kuluttajakaupassa kuin sitten taas B2B-kaupasta, niin asiakashan tosi harvoin menee mitään tiettyä polkua, niin kuin suoraviivaista, lineaarista polkua eteenpäin, vaan se saattaa käydä välillä, se katsoo joku YouTube-video, se saattaa käydä sivuilla, se saattaa kysyä kaverilta. Voi mennä pitkänkin aikaan, että se niin kuin etenee siinä myynnissä. Meidän pitäisi pystyä tukemaan tätä. Ja varsinkin tuolla B2B-puolella, jos puhutaan niin älykkäästä myynnistä, niin meidän pitäisi ymmärtää se, että asiakkaalla on useita henkilöitä, jotka tekee päätöksiä. Tällä hetkellä puhutaan jopa melkein 7 henkilöstä, mikä sinällään niin kuin pitää varmasti paikkaansa. Jos esimerkiksi me myydään CRM-järjestelmiä, niin siellä ihan varmasti on toimitusjohtaja, myynnin edustajaa ja muuta vastaavaa. Kaikkia erilaisia rooleja pitäisi pystyä tukemaan älykkäällä myynnillä. Nyt jos mietitään toi 77% tuossa, niin tämä on ehkä semmoinen, mitä kannattaisi teidänkin niin kuin miettiä. Eli tavallaan, että jos 77% tässä tapauksessa B2B-päättäjistä kokee ostamisen vaikeaksi, niin ostamisen helpottaminen on ehkä niin kuin semmoinen helpoin kilpailuetu, mitä pystyisi lähteä rakentamaan sinne omaan toimintaan. Koska se, että tuotteet voi olla hyviä, te voitte olla hyviä tyyppejä. Mutta se, niin kun, se, että helpotetaan sen asiakkaan ostosmatkaa, niin se todennäköisesti tuottaa vieläkin parempia tuloksia sille niin, kun, niin sanotusti viivan alle. Ja nyt sitten, jos mitenkä pitäisi lähteä niin kun miettimään sitä myyntiä, niin me voidaan niin kun ajatella tälleen niin kun inbound-myynnin näkökulmasta. Ja oikeastaan pointtihan tässä on se, että me tarjotaan sisältöä, mikä vetää asiakkaita meidän puoleen. Eli tavallaan se, että sen sijaan, että me odotetaan, että asiakas ottaa yhteyttä meihin, tai että me soitellaan puhelinluetteloon niin leikkimielisesti niin aakkosjärjestelystä eteenpäin, tai muuten vain jollain randomilla, niin me tarjotaan asiakkaalle sisältöä. Ja sen sisällön ainoa tarkoitus on tietysti viedä sitä asiakasta eteenpäin, mutta saada se asiakas jonnekin meidän hallinnassa olevaan niin kuin alustaan, esimerkiksi nyt sinne web-sivuille. Koska olennaista on se, että tarjotaan sisältöä, asiakas ymmärtää, se saa kokemuksia meistä ja todennäköisesti vakuuttuu siitä, että mitä te olette tekemässä. Me saadaan ne sinne vierailijoiksi, jonka jälkeen meidän täytyy vaan pystyä jollain tavalla tunnistamaan, kenestä asiakkaasta on kyse. Ja silloin kun me päästään siihen, esimerkiksi saattaa olla niin, että web-sivuilla on tämmöisiä laskeutumissivustoja, eli kuvitellaan, että teillä on vaikka opas, teillä on vaikka järjestyksen valvontaa tarjoatte yrityksille, teillä voi olla siellä vaikka opas sille, että millä tavalla pitäisi niin kuin tapahtumaan suunnittelua henkilö niin kuin ajatella sitä järjestyksen valvojaa, mietin nämä 3 asiaa, kun olet suunnittelemassa sitä. Ja sille on tavallaan oma sivu, mihinkä asiakas niin kuin ohjataan ja pyritään asiakas reagoimaan, että saadaan reagoimaan jollain tavalla, jolla me tunnistetaan, kenestä on kyse. Eli meille tulee liidi niin kuin, tälleen, niin kuin käsitteellisesti. Ja sen jälkeen me voidaan ottaa yhteyttä sitten asiakkaan ja lähteä viemään tätä niin kuin asiaa eteenpäin. Tarkoituksenahan tässä on se, että me saadaan niin jonkunlainen yhteys asiakkaisiin,
joko sähköisiä kanavia pitkin tai sitten niin kuin ihan face to face tai puhelimitse vaan saada jonkunlainen yhteys siihen asiakkaaseen silloin, se asiakas on jo miettimässä sitä asiaa tai sillä niin kuin ehkä niin kuin syttyy se lamppu siellä päässä. Ja ehkä tärkeää ymmärtää myös sekin, että tuossa alhaalla näkyy ne somepostaukset, ostajapersoonaa puhuvaa www-sisältöä ja muuta vastaavaa. Niin nämäkin kannattaa lähteä rakentamaan sillä lailla, että aluksi on enemmän sen tyyppistä niin kuin sisältöä, mikä tavallaan herättää ajattelemaan. Sitten kun me viedään sitä asiakasta sitä polkua pitkin eteenpäin, me mennään koko ajan sen tyyppiseen sisältöön, mikä vie asiakasta eteenpäin. Esimerkiksi siinä vaiheessa, kun meillä on luotu yhteys, niin me niin voidaan lähteä selvittämään, että mikä se asiakkaan tarve on. Esimerkiksi siinä vaiheessa meillä voi olla erilaisia oppaita tai työkirjoja tai jotain artikkeleita, mitä vie sitä asiakasta eteenpäin. Tai siinä vaiheessa, kun asiakas on tekemässä päätöstä, niin meillä voisi olla, että jos te olette vaikka tehnyt jollekin asiakkaalle vastaavan tyyppisiä niin toteutuksia, niin referenssitarinoita, mitkä tukee sitä asiakkaan ostopäätöstä. Eli tällä tavalla niin kuin me pitäisi luoda sisältöä, mikä vetää asiakkaita puoleen, ja me pitäisi rakentaa se prosessi siihen, mikä tukee sitä asiakkaan ostosmatkaa. Ja nyt jos miettii sitten, miten se niin kuin asiakkaan matka sitten käytännössä niin kuin näyttäytyisi sinulle tai niin kuin yritykselle, niin siellä on tosiaan erilaisia kanavia, minkä kautta pystyy tekemään niin kuin herättämään sitä asiakkaan huomiota. Ja tärkeintähän tästä on niin kuin huomata se, että iso osa näistä kanavista on ihan ilmaisia. Te pystytte milloin tahansa perustamaan YouTube-kanavan, te milloin tahansa pystytte perustamaan some-kanava, vaikka Instagramiin, jossa on teille relevantti kanava, tai hyvin edullisiin kustannuksiin lähestyy asiakkaita esimerkiksi sähköpostin toimesta. Ja tavoitteenahan meidän saada asiakas liikkumaan sinne teidän hallinnassa olevaan sisältöön, jotta se asiakas jollain tavalla lähtisi kuluttamaan teidän tuottamaan sisältöä, ja tavoitteena on saada asiakas reagoimaan jotenkin, eli lataamaan se opas, täyttämään yhteydenottopyyntö, tilaamaan uutiskirje, koska siinä vaiheessa me tunnistetaan, kuka asiakas on kyseessä. Ja tässäkin on tärkeää muistaa se, että koko ajan kiristyy ne säädökset, millä tavalla asiakas tai niin kuin millä tavalla evästeiden kautta pystytään seuraamaan ne liikkuvaa väkeä, niin asiakkaan pitää jatkossa yhä enemmän ja enemmän itse pyytää sitä sisältöä, jotta pystytte kommunikoimaan ja niin kuin markkinoimaan asiakkaalle niin kuin lain kirjan mukaan. Ja totta kai tämä jatkuu sitten sillä, että jos miettii sitä myyjää, niin kun me saadaan tämä kaikki tieto haltuun, niin silloin on tosi hyvä tilanne lähteä siinä vaiheessa niin kuin, argumentoimaan asiakkaan kanssa, kun se näkee sen. Esimerkiksi jos mietitään, että on jonkunlainen markkinoinnin automaatio käytössä, se myyjä näkee, että hei, tämä asiakas on liikkunut näillä kolmella sivulla. Se on käynyt täällä sivulla ja käyttänyt 10 minuuttia siellä aikaa. Se on todennäköisesti kiinnostunut tämän tyyppisestä palvelusta. Tämä kaikki asia voidaan ottaa huomioon, kun otetaan asiakkaaseen yhteyttä oikea-aikaisesti. Jossain vaiheessa, jossain bisneksessä saattaa olla niin kuin minuuttipeliä, milloin otetaan yhteyttä asiakkaaseen. Jossakin riittää tietysti, että vaikka seuraavana päivänä. Mutta tavallaan pitäisi pystyä reagoimaan siihen asiakkaan liikehdintään siellä tavallaan verkossa ja sitä kautta niin kuin siirtyy eteenpäin. Ja osa tietysti päätyy kauppaan ja osa ei, mutta kaikesta tästä pitäisi jäädä jälkeen asiakasymmärrystä. Me ollaan kerran vietetään asiakkaan kanssa tämä keskustelu läpi, vaikka se ei tilaisi mitään. Me ymmärretään sitä asiakkaasta nyt jo tosi paljon enemmän. Ja joku paikka pitäisi olla, minne tämä tieto tavallaan jäisi talteen. Koska sitten jos me lähdetään vaikka markkinoimaan seuraavalla kierroksella jotain asiaa, niin tämä yritys on meillä jo tiedossa ja me pystytään kohdentamaan siihen jotain sisältöä. Tässä nyt on muutama esimerkki. Nostin myynnin maailman tuohon esimerkkinä, mun mielestä hienosti selitetty opas, ja tavallaan tämän tyyppistähän sisältöä pitäisi olla niin kuin tarjolla. Te kaikki teette niin asiakkaalle hyvää, ja se tavallaan esimerkiksi tämmöisten oppaiden kautta pystytte antamaan niin kuin sisältöä, ja olennainen asiahan tässä on tietenkin tämä yhteydenottolomake, tai tämä asiakas kertoo, kuka se on, jolloin tavallaan niin kuin yritys saa sen tiedon ja sen jälkeen pystyy seuraamaan sitä liikehdintää esimerkiksi web-sivuilla paremmin. No kaikkihan ei tarvitse olla edes mitenkään tällaista niin kuin virallista. Mä itse harjoittelen tässä kovasti. Mä teen vähän kaikkea ja esimerkiksi LinkedInissä päätin kehittää tämmöisen CRM-kapina uutiskirjeen. Ja no sillä nyt tuli satoja seuraajia tuossa niin kuin automaattisesti, mutta tavallaan niin kuin
se on yksi kanava, millä pystyy kommunikoimaan asiakkaiden kanssa. Ja jos mä haluaisin, mä pystyisin ohjaamaan niitä esimerkiksi meidän sivuille, ja sitä kautta se polku voisi mennä. Eli kaiken ei tarvitse olla virallista, kaiken ei tarvitse olla mainontaa, kunhan olette niin kuin läsnä sillä asiakkaan päässä. Ja teknologiahan sinällään niin kuin auttaa meitä, että me pystytään rakentamaan. Tämä nyt on niin kuin Microsoftin työkalusta kuvakaappaus. Se voi ihan hyvin olla joku muukin, vastaavia on useita. Teknologian päälle me voidaan luoda tavallaan tämmöisiä asiakaspolkuja. Jos asiakas käyttäytyy jollain lailla, niin sen jälkeen sillä vaikka käynnistyy joku tietty prosessi. Se voi olla myös niin, että asiakas tilaa teiltä jotain, niin sen jälkeen käynnistyy joku ennalta määritelty prosessi, missä huolehditaan, että kaikki menee tosi hyvin ja asiakkaalle jää hyvä fiilis ja tavallaan teille, te niin kuin olette kiinnostunut asiakkaasta sen jälkeen, kun se on ostanut jotain. Eli tavallaan teknologian avulla pystytään näitä tekemään. Ja esimerkiksi tässä näkyy vähän huonosti ehkä, mutta tässä ikkunassa näkyy, jos kuvitellaan tilanne, että te olette myyntihenkilö tai te haluatte myydä nyt tälle Davidille jotain, niin tuossa näkyy käytännössä, että mitä kaikkea David on tehnyt teidän sivuilla. Millä sivuilla se on käynyt? Okei, tuossa kohtaa se on tallentanut tai ladannut jonkun oppaan tai täyttänyt yhteydenottopyynnön. Tämä kaikki tieto on silloin niin kuin saatavilla ja tavallaan niin kuin pystytään ottaa huomioon. No joo. Ehkä tämä kuva antaa hyvän kuvan siitä, että miten pienet asiat monesti ratkaisee. Ja tässä on kaksi ihan samanlaista konetta, joiden tarkoitus on ihan sama asia. Te voitte miettiä, että tässä on kaksi palvelun tarjoajaa, jotka on sinällään niin kuin tarjoaa tasalaatuista palvelua. Ja tuo oikeanpuolimainen nyt on mietitty sen kohderyhmän mukaan. Eli tällä laitteella yllätys, kuvataan lapsia. Ja te voitte nyt mielessänne miettiä, että kumpaan laitteeseen niin kuin tarvii 90% asiakkaista rauhoittavia, kumpaan laitteeseen tarvii 10% rauhoittavia. Eli tavallaan, niin kuin, jos me muodostetaan ostokokemuksesta helppo, kitkaton, asiakaslähtöinen, niin me oikeasti niin kuin luodaan semmoista imua siihen asiakaspuolelle, että tavallaan niin kuin asiakas mielellään käyttää niitä palveluja. Ja se on esimerkiksi tutkittu, että mitenkä helpoksi niin kun asiakkaalle ostaminen tehdään, niin se lojaliteetti on ihan hirveän iso silloin sen jälkeen. Mä itse asiassa näytän teille tuossa nyt sitten seuraavana tämmöisen niin kun esimerkin. Eli mitenkä tehdään niin kun ostamisesta helppoa, miten tehdään myymisestä helppoa ja miten itse asiassa myydään niin kun 0 euroa myyntikustannuksilla. Tämä on liukuovitukku-keissi. Mä oon itse asiassa puhunut siitä jossain aikaisemmassakin tapahtumassa, mutta siis pointti on se, että mä sain vaimolta toimeksiannon, että nyt täytyy ostaa liukuovet meidän silloiseen vaatehuoneeseen tai semmoisen, mistä nyt sitten tuli Iltatähdelle makuuhuone, niin piti saada ovet siihen sitten niin vaatekaappien eteen. Ja te voitte miettiä, että liukuovia ostetaan muutaman kerran ehkä elämässä, kukaan meistä ei nyt varsinaisesti ole asia. Ja sen ostamiseen. Ja, niin nyt niin kuin kuvaavaa se, että miten tämä esimerkiksi mun ostamispolku tässä tapauksessa meni. Sehän oli tosi monisäikeinen. Käytännössä niin kuin sain vaimolta toimeksiannon, lähdin googlettamaan. Tulin siihen valinnan tuskaan, että hei, mulla on monta vaihtoehtoa. Mihinkä ihmeeseen mä nyt niin kuin tässä seuraavaksi, niin mitä mä nyt klikkaan? No sitten ensimmäinen vaihtoehto PDF-hinnasta kaikesta. Te voitte miettiä, jos siellä on kaikki mahdolliset kombinaatiot PDF-hinnastossa, niin kuin mikä sekamelakka se on. Eli käytännössä seuraava vaihtoehto. No se tarjosi minulle yhteydenottolomaketta. No se ehkä oli jo parempi vaihtoehto, mutta mä en tiennyt, onko tämä hyvä toimija, onko tämä halpa toimija, mitä se tarjoaa. Joten mä en ollut tavallaan psykologisesti valmis tekemään sitä asiaa heidän kanssaan. Kolmas tarjosi visuaalista opastettua prosessia. No heti ensimmäinen, että hei, lähdetäänpä kokeilemaan. Miltä tämä niin kuin itse asiassa vaikuttaa? Erittäin hyviä kokemuksia siitä. Ja se, mitä puhuin tuossa aikaisemmin, esimerkiksi siitä, niin kuin, että kuinka moni päättää yleensä niin kuin kaupoista, tai on niin kuin useita päättäjiä. Niin tässä kohtaa vaimo pääsi mukaan siihen valintaprosessiin. Oli jo kerran kokeillut sitä työkalua, mä tiesin, miten se toimii. Sitten mä otan vaimon mukaan, että mä en halua tehdä väärää valintaa, mä en halua kuulla, että onko värimaailma väärä vai oikea. Otetaan se mukaan ja saadaan se niin kuin hyväksyntä sieltä. Jolloin päästiin niin kuin tekemään yhdessä se juttu. Mun ei tarvinnut mitään muuta tehdä kuin mitata sen aukon leveys ja korkeus.
se kertoi mulle, montako ovea tarvitaan, mun ei tarvinnut edes sitä tietää. Sitten mä pääsin visuaalisesti valitsemaan ne värimaailmat. Ja sitten yhtäkkiä olikin jo hinta selvillä. Ja sitten siinä kohtaa oli vielä vähän, että no, tämä varmasti maksaa nyt tosi paljon, että nämä painavat liukuovet tulee meille. Ja tässä kohtaa tämä viimeistään kaatuu tämä prosessi. Pelkkä postinumero, mulla oli automaattisesti hinta selvillä. Paljonko se on kotiin kannettuna liukuovi? Asennus mun piti edelleen tehdä itse, mutta siihenkin oli YouTube-videot olemassa valmiin. Eli ensimmäinen kontakti, mitä mulla oli tässä heidän kanssaan, oli se, että kun heille tuli tilausvahvistettu sähköposti. Eikö se ole aika hienoa bisnestä, että sulla tippuu sähköposteja, tai todennäköisesti meni ehkä johonkin järjestelmään, mutta tuli tilauksia automaattisesti. Heidän ei tarvinnut olla kehenkään yhteydessä niin kuin muhun asiakkaana. Mä sain automaattisesti rahtiliikkeeltä soiton, ja toimitus tuli ajallaan siihen niin kuin pihan toimitettuna. Ja tässä nyt on ihan muutama kuvakaappaus siitä, että miltä se työkalu näyttää. Eli tavallaan niin kuin, mulla oli suoraan visuaalisesti esitettynä se, että mitä mä tulen saamaan, mihin hintaan. Tämä yritys onnistui vastaamaan kaikkiin niihin mun kysymyksiin, mitä mulla saattoi olla. No totta kai te ette myy liukuovia, mutta te palvelette asiakkaat jotenkin omilla tuotteilla ja palveluilla. Se ei välttämättä ole edes mahdollista saada niinku tilausta suoraan. Mutta tavallaan, jos ajattelee sen niin, että pystynkö vastaamaan niihin asiakkaan tyypillisiin kysymyksiin jo sähköisiin kanaviin pitkin. Koska silloin, jos mä vastaan asiakkaan kysymyksiin, mä onnistun poistamaan sieltä niitä ongelmia. Vähän saan kokemuksia ja mä vakuutun, että hei, tämän kanssa mun kannattaa mennä tätä polkua eteenpäin, koska mä saan koko ajan vastauksia. Ja hetken päästä mä oon jo itse pian asiantuntija niissä asioissa, mistä puhutaan. Toinen vaihtoehto, jos miettii sitä, niin tavallaan teknologian avulla pystyy muokkaamaan sitä palvelukokemustakin ihan uudella tavalla. Ja tässä mä tavallaan niin kuin haluan nyt etenkin semmoisia, jotka te olette niin pieniä yrittäjiä tai olette perustamassa yhden henkilön yritystä, niin siinä monesti siihen myyntiin ei välttämättä ole aikaa. Ja nyt esimerkiksi tässä tapauksessa niin kuin hierontayritys, ei sinällään mitään ihmeellistä vielä, että voidaan varata aika, voidaan kertoa jopa, että mitä halutaan niin kuin hierottavan. Mutta se, mikä esimerkiksi tässä on niin kuin mielenkiintoinen, niin tänne on tehty palvelukokemusta mukaan tähän myyntiin. Sä voit valita, että minkälaisen äänimaailman sä haluat. Mä voin ihan suoraan sanoa, että jos Suomi-poppi soi, niin mun palvelukokemus ei ole hyvä, vaikka kuinka hyvin hierot. Mutta teillä se voi olla sitten teidän valinta, ja kaikkihan me ollaan niin kuin oikeassa. Ja tuossa alhaalla toi kysymys, saako puhua vai eikö puhuta. Eli tavallaan sekin on niin kuin mielenkiintoinen, että mä voin kertoa, minkälaisen palvelukokemuksen mä haluan. Näitähän saatettaisiin kysyä siinä tiskillä, jos joku tulisi tiskiltä varaamaan aikaa, jos muistetaan. Mutta tässä on tavallaan teknologia tekee sen niin kuin palvelukokemuksen niin kuin reseptiikan valmiiksi. Tai sitten joku muuttofirma. Tämä on itse asiassa mulle tuttu firma niin sanotusti edellisestä elämästä, mutta jos miettii vaikka muuttoa, niin jos tämmöinen muuttoa haluava niin henkilö, silloin kysymyksiä muutosta, niin se todennäköisesti vie aika paljon aikaa. Mutta tässä tapauksessa on esimerkiksi chattipotti valjastettu siihen. Sinne voi kertoa, että hei, mun asunto on tämän kokoinen, mä oon muuttamassa täältä tänne. Niin se antaa automaattisesti niin kuin sulle tarjouksen siitä kokonaisuudesta. Eli tavallaan niin kuin miettimällä tämmöisiä niin kuin asioita niin kuin tämän tyyppisten kautta, niin me pystytään viemään sitä asiakasta eteenpäin. Ja nyt jos tässäkin tapauksessa asiakas haluaa sen hinnan, niin se täytyy syöttää tietenkin se sähköpostiosoite siihen. Niin me saadaan siinä asiakasrekisteriin uutta tietoa ja ymmärretään jo siinä vaiheessa, minkälainen asunto sillä on ja mihin se on muuttamassa. Taas kerran pystytään jatkamaan sitä prosessia. Ja tässä nyt on niin kuin esimerkki sitten, minkä tyyppiseen niin kuin tietosäilöön se nyt niin kuin, esimerkiksi jos miettii vaikka CRM-järjestelmää on chattipotin taustalla, niin tämä on sekava kuva, mä tiedän. Mutta tavallaan niin kuin ehkä tästä nyt on se niin kuin pointtina, että meillä on erilaisia kanavia. Me voidaan olla asiakkaan kanssa perinteisesti yhteydessä. Meillä voi olla sähköisiä kanavia, josta meille tulee järjestelmään liidejä. Ja liidi tässä tapauksessa tarkoittaa semmoista tunnistettua, todennäköisesti kiinnostunutta asiakasta, johon otetaan yhteyttä. Ja sitä lähdetään viemään sitä siellä niin kuin myynnissä varsinaisesti eteenpäin. Ja jos me mietitään tämän tyyppistä niin kuin tietomallia, mikä lähtee muodostumaan asiakkaista, niin yhtäkkiä me ymmärretään,
me pistetään se asiakas sinne keskelle. Mitä kaikkea me ollaan sen kanssa keskusteltu historiassa? Millä tavalla se on ollut meidän kanssa vuorovaikutuksessa? Onko se esimerkiksi meillä jossain kohderyhmässä ja ollaanko me tehty sille jotain tämmöistä niin tuotannollista tekemistä? Eli tavallaan niin kuin mun mielestä älykäs myynti rakennetaan markkinoinnissa. Älykäs myynti rakennetaan siinä niin kuin vuorovaikutuksessa silloin, kun se asiakas ei vielä halua ottaa sinun yhteyttä. Koska silloin, kun me oikeasti ollaan asiakkaan kanssa tekemisissä, että asiakas niin kuin ylittää sen kynnyksen, että hei, mä haluan jutella näiden kanssa. Nämä on kertonut mulle tärkeitä asioita. Jos te siinä vaiheessa niin kuin lähdette tavallaan niin kuin takamatkalta tai pidätte, ei nyt ole vähän kärjistetty, pidätte asiakasta tyhmänä, niin siinä ollaan niin tosi vaikeassa tilanteessa. Jos meillä on tavallaan tämmöinen selkeä palvelupolku, että okei, meillä on sisältöä verkossa, me yritetään saada asiakasta menemään tämän tietyn niin polun läpi, koska me ollaan havaittu sitä hyväksi. Me saadaan siitä liidi meille itselle. Niin sehän on tavallaan sen polun vientiä eteenpäin. Että okei, sä oot näistä asioista kiinnostunut ja siinä vaiheessa on mietitty sitten, että mitä asioita lähdetään niin rakentamaan eteenpäin. Ja kaiken tämän pitäisi kerryttää sitä asiakasymmärrystä, koska nahkakantisista ei pystytä tekemään markkinointia. Jos teillä on ruutuvihko täynnä asiakastietoa, no se on ihan hieno ruutuvihko varmaan, mutta sillä ei tehdä niin kuin markkinointia kovinkaan tehokkaasti. Ja mä oikeastaan niin kuin haluaisin tässä vaiheessa painottaa sitä, että tämä niin kuin kaikki lähtee liikkeelle siitä perustasta. Ja tavallaan niin se, että mikä te haluatte olla. Mä itse brändäsin itseni CRM-jodaksi sen takia, että mä haluan alleviivata itselleni se, että miksi minä olen tekemässä näitä töitä, mitä mä olen. Mä haluan auttaa meidän asiakkaita. Ja se, että mä jokaisesta saan CRM-jodaksi, mä samalla muistan itse, että miksi mä olen olemassa. Ja nyt teidän, kun te olette tekemisissä asiakkaiden kanssa tai suunnittelette myyntiä, markkinointia, tuotteistamista, niin sen pitäisi lähteä ihan siitä, että miksi te olette olemassa, kenelle te olette olemassa. Miten te olette ajatelleet niin kuin toteuttaa teidän niin kuin palvelua? Miksi te olisitte paras vaihtoehto sille asiakkaalle? Minkälaisen niin kuin mielikuvan te haluatte luoda siitä teidän yrityksestä? Ja mihinkä te haluatte niin kuin viedä sitä yritystä? Mä kysyin ihan tarkoituksella teiltä, kaikilta, jotka ilmoittautuivat siihen, että minkälainen kasvuhalukkuus teillä on. Koska se on ihan ok, jos joku haluaa niin kuin työllistää itsensä, siinä ei pitää päätä. Toisilla sitten saattaa olla niin kuin tosi isot haaveet, että mä haluan tästä niin kuin vaikka maanlaajuisen tai jopa vielä isomman toiminnan. Se antaa hieman eri niin kuin lähtökohdan siihen, että minkä tyyppistä se toiminnan täytyy silloin olla. Ja tähän käytännössä tarkoittaa liiketoimintasuunnitelmaa. Siis se, mitä tässä niin kuin näiden kysymysten vastaus on niin kuin käytössä liiketoimintasuunnitelmassa olevia asioita. Ja ehkä tässä vaiheessa niin kuin on hyvä miettiä, että kuinka usein te olette miettineet tai tarkastelleet omaa liiketoimintasuunnitelmaa. Että miksi te olette olemassa ja kenelle. Mä voin esimerkiksi kertoa siitä meidän lelukauppajutusta, että se liiketoimintasuunnitelma, mikä tehtiin silloin starttirahaa varten, oli ihan erilainen liiketoimintasuunnitelma, mitä oltaisiin tehty firman puolesta. Ja siinä vaiheessa, kun se firma myytiin, niin mulla oli varmaan 2 vuotta semmoinen ajatus, että mä haluan perustaa nyt vielä yhden yrityksen, koska mä oon oppinut niin paljon. Mä halusin tehdä sen liiketoimintasuunnitelman vielä kerran, koska nyt mä ymmärrän. Mut no, sitä ei koskaan tapahtunut, mutta kuitenkin meidän pitäisi oikeasti niinku tarkastella sitä niinku tekemistä sen meidän liiketoimintasuunnitelman kautta. Miksi me ollaan olemassa? Kenelle me ollaan olemassa? Mitä oikeaa ongelmaa me ollaan ratkaisemassa? Koska sieltä tulee ne sisällöt. Sieltä tulee se, että miten te palvelette asiakasta. Sieltä tulee se, että minkä tyyppistä niinku tuotteistamista teillä täytyisi sitten niinku olla. Eli tavallaan niinku, kuinka moni on muuten avannut liiketoimintasuunnitelmansa säännöllisesti? Nouseeko yhtään käsi? Mä en näe yhtään, mutta ehkä siellä takapöydässä saattaa joku ujosti nostaa. Joo. Mutta siis niinku ymmärrätte sen, että tavallaan tämä on hyvin niinku strategista tekemistä, jos te haluatte tavallaan oikeasti erottautua. Kaikille ei voi olla kaikkea. Ja ehkä tässä niin kuin se, että nyt niin kuin mitä voisi lähteä miettimään sitten, että kuinka älykästä se mun myynti on, niin sitä voisi lähestyä tämmöisen niin kuin bingon kautta.
Ja tämä nyt ei ole oikea pingoruutu, kun en viitsi nyt haastaa luettavuutta yhtään sen enempää, mutta täällä on siis asioita, mitä te voitte nyt sitten niinku pohtia. Et kuinka älykästä se meidän niinku myynti on. Esimerkiksi nyt on siitä, kuinka hyvin teknologia vapauttaa aikaa niihin oikeisiin töihin. Ja oikeat työt on sitä, millä siis muodostetaan arvoa sille asiakkaalle. Joudunko mä tavallaan välillä olemaan puhelimessa, joudunko mä tekemään jotain semmoista muuta, mikä ei tavallaan palvele ketään? Vai onko mä valjastanut teknologian siihen, että hei, mulla pyörii koko ajan kohderyhmä siellä markkinoinnissa, koko ajan pyörii kohderyhmä siellä niin verkkonäkyvyydessä, mulla on somesisältöä ja muuta vastaavaa, mikä työstää sitä mun asiakaskuntaa, jotta se tulisi mun syystä. Eikä niin, että mä olisin koko ajan soittelemassa, jos mä ehdin. Ja ylipäätään se, että mulla on esimerkiksi ennalta suunniteltu tapahtumien kulku. Mä pyrin asiakkaan johdattelemaan tietyllä tavalla eteenpäin. Sehän ei aina toteudu, mutta niin kuin, että mulla on sellainen tietty malli, että mä haluan, että se ymmärtää tässä vaiheessa tämän, että se tulisi meidän sivuille ja se niin kuin vakuuttuisi meidän jutuista, että tekisi sitä ja tätä tuota. Eli tavallaan niin kuin jonkunlainen ennalta määritelty tehtävien tai tapahtumien kulku, koska sen seurauksenahan meille tulee tavallaan laatu sitä kautta, että se on systemaattista tekemistä ja ei tule sellaista henkilösidonnaisuutta. Eli tavallaan ongelmahan monesti niin kuin pienyrityksessä on se, että yrittäjät on tosi kovia tekijöitä ja sitten tulee se hetki, että pitäisi kasvattaa sitä firmaa, palkata se toinen työntekijä tai kolmas työntekijä, niin se ei saisi, niin kuin se paletti ei saisi mennä rikki siinä mielessä, että laatu kärsii tai se, tavallaan se mielikuva, mitä on luotu. Tässä on tosi monia asioita. Te voitte niitä sitten tarkastella, saatte tämän niin kuin aineiston kyllä niin kuin itsellenne. Mutta yhtä kaikki, pitäisi miettiä siitä, niin kuin tämän tyyppisiä asioita, että kuinka hyvin mä oikeasti niin kuin toimin näistä jutuissa. Onko mulla, keräänkö mä asiakasymmärrystä säännöllisesti tai systemaattisesti? Onko mulla jotain sisältöä, mikä tuottaa asiakkaalle arvoa, ennen kuin mä pyydän mitään vastineeksi? Ootko sä läsnä siellä, missä asiakas on? Ja esimerkiksi toi on hyvä indikaattori, että jos te kuulette asiakkaalta sitaatin, että tulit ensimmäisenä mieleen, niin mun mielestä silloin te olette tehneet älykästä myyntiä. Ja se ehkä alleviivaa se, että myyntihän on kaikkea, mitä te teette. Se, että te olette äärimmäisen hyvä siinä, vaikka kuvitellaan se hieronta esimerkki, te olette äärimmäisen hyvä tekemään sen niin kuin itse toimenpiteen. Ja lisäksi se palvelukokonaisuus on laadukas, se on just semmoinen, mitä asiakas haluaa. Sehän on myyntiä parhaimmillaan. Ja sehän tulee, niin kuin se tulit ensimmäisenä mieleen, tai kaveri suositteli. Tämän tyyppiset on niitä asioita, mitkä indikoivat, että tehdään oikeita asioita. Ja silloin tämä on niin kuin tosi tärkeää ymmärtää, että kun me päästään tämän tyyppiseen tilanteeseen, niin silloin välttämättä se hinta ei ole se ensimmäinen puheenaihe. Että tavallaan se, että niinku strategisestihan on toisiksi halvinhan on niinku huonoin strategia, mitä voi olla. Että ole joko halvin tai sitten keksi jotain muuta millä sä niinku erottaudut siitä niinku massasta. Mutta toisiksi halvin on niinku huonoin olla. Se on niinku pahin paikka. No joo, vielä lyhyesti siitä, että mitenkä nyt sitten niinku asiakasymmärrys. Mitenkä sitä nyt sitten pitäisi niin kuin lähestyä? Meillähän on erilaisia niin kuin kokemuksia. Jos miettii sitä asiakaskokemusta, niin asiakas on verkon välityksellä niin kuin yhteydessä meihin. Se lukee sisältöä, se on somessa ja muuta vastaavaa. Tavallaan se on niin kuin tämmöinen human to machine -yhteys. Eli se on tavallaan niin kuin teknologian kautta meillä niin kuin asiakaskokemuksessa kiinni. Mutta sitten se on tietysti totta kai sen niin kuin työntekijän kanssa suoraan, jolloin tavallaan puhutaan ihmisten välisistä niin kuin kokemuksista. Ja siinä on tosi tärkeää se, että minkälainen työntekijäkokemus me tarjotaan sille, jos teitä on vaikka vähänkin isompi porukka kuin se yksi. Minkälainen työntekijäkokemus tarjotaan sille, minkälaista asiakasymmärrystä me tarjotaan sille, jotta se pystyy palvelemaan sitä asiakasta mahdollisimman hyvin. Ja totta kai asiakkaan näkökulmasta, millä tavalla me pystytään tarjoamaan sille arvoa siinä vaiheessa, kun se tavallaan on siinä omalla ostamisen matkalla. Ja nyt jos miettii, minkälaista dataa sieltä asiakkaan niin kuin kanssa vuorovaikutuksessa olemisesta niin kuin syntyy, niin totta kai sitä niin kuin tuote- ja transaktiodata. Eli jos asiakas on jollain tavalla teidän kanssa niin kuin ostanut jotain vuorovaikutusdataa, jos te olette vaikka asiakkaan kanssa yhteydessä niin kuin puhelimilla tai muilla välineillä, tai sitten vaikka se on reagoinut teidän johonkin
niin kuin somepostauksiin tai muihin, eli tämmöistä niin kuin käyttäytymisdataa. Tai se voi olla niin, että se on tosiaan ollut siellä web-sivuilla ja siellä liikkunut jollain tavalla. Ja totta kai me voidaan aina hakea avointa dataa, esimerkiksi niin kuin avoin data nyt ihan voi olla niin, että menet vaikka asiakkaan web-sivuille tutustumaan siihen, että mitä tämä asiakas itse asiassa haluaa tehdä. Se on muun muassa itsellä se paikka, missä mä kulutan eniten aikaa, jos mä oon menossa tapaamaan uutta asiakasta. Mä yritän ymmärtää, että mitä ne haluaa saada aikaiseksi, mikä niiden visio ja strategia on. Ja mä puhun yleensä aika paljon niistä heille. Te haluatte olla tämän tyyppisiä tekijöitä, ja jotta tämän tyyppinen voi olla, niin täytyy sitä ja tätä ja tuota. Eli tavallaan niin kuin, datahan on tosi monenlaista, mitä me voidaan niin kuin, tarjota niin kuin, niille meidän työntekijöille, mutta sitten myös, niin kuin, mikä hyödyntää sitten sitä asiakas kokemusta ja sitä myyntitilannetta. Tärkeää on tavallaan niin kuin miettiä sitä, että pystytäänkö me vaikuttamaan ennen ostopäätöstä, pystytäänkö me luomaan arvoa asiakkaalle, pystytäänkö me kohdentamaan markkinointia ja pystytäänkö me olemaan tehokkaita sisäisesti. Että se, että jos liukuovet pyydään tehokkaasti verkon kautta, mutta se tuotanto on mitä sattuu, niin silloinhan se tavallaan niin kuin katkee siinä se tehokkuus. Tavallaan, että jos meillä on se koko putki mietitty, niin silloin tavallaan se, niin kuin se itse myyntitapahtuma, mutta myös toteuttaminen tapahtuu tehokkaasti. Ja silloin tavallaan me ollaan niin kuin tuossa laadukkaassa tekemisessä kiinni. Ja ihan loppuun vielä. Monestihan jos miettii tavallaan, että minkä tyyppisiä työkaluja yrityksillä on käytössä, niin no pienellä yrityksellähän on monesti, no totta kai somekanavat ja verkkosivusto on melkein kaikilla. Meillä on jonkunlainen toimistoautomaatio, on se sitten Google tai Microsoft tai muuta. Ja kaikilla nyt on jonkunlainen laskutus ja kirjanpito, on se sitten sisäisesti tai ulkoisesti. Sitten meillä on jollakin saattaa olla, se, vähän mennään isompaan, niin on CRM-järjestelmä ja markkinoinnin työkalu. Sitten voi olla erilaisia toimialakohtaisia sovelluksia. Ja jos ollaan vähän isompia, niin on sitten esimerkiksi ERP-järjestelmiä ja muita. Ja monessa yrityksessä kuitenkin tilanne on se, että me yritetään oikoa tiettyjä asioita niin kuin maailman ketterimmällä työkalulla eli Excelillä. Ja silloin tavallaan se, niin kuin tämä kaikki vähän niin kuin tietyllä tavalla rapautuu. Eli ehkä nyt viestinä se, otit sitten pieni tai iso, niin sitä kannattaa lähteä rakentamaan sitä alustaa sillä lailla, että meillä on jonkunlainen ydin, minne se asiakasymmärrys tallentuu. CRM-järjestelmiä on tosi paljon tarjolla. Vaikka mä itse myyn Microsoftia, niin ei tarvitse teille sitä myydä. Mä voin sanoa vaikka, että Pipedrive voi olla ihan hyvä vaihtoehto jollekin. Tavallaan siis tarkoittaa siis sitä, että jos puhutaan jostain alle 20 kuukausimaksusta, jolle te saatte paikan asiakasympärykselle, niin se ei välttämättä ole niin kuin hirveän iso investointi siinä, mitä se mahdollistaa teille tulevaisuudessa. Sen kylkeen, jos vaikka hankkii markkinoinnin automaatiota tai jotain muuta vastaavaa. Yhtäkkiä meillä on työkalu siitä, että nähdäänkin, että millä tavalla asiakas on vuorovaikutuksessa meidän kanssa. Ja sitä kautta tämä paletti lähtee niin kuin kasvamaan. Ja pienikin yritys voi toimia niin kuin iso siinä mielessä. Kyllä. Mulla oli tarkoitus vähän kysyä teiltäkin jotain, mutta sitten ajattelin, että tässä on kalvoja sen verran monta, että jutellaan tähän loppuun. Mutta ehkä teille semmoiseksi niin kuin mietittäväksi nämä neljä asiaa. Et niin kuin, miten sä oot miettinyt sitä asiakkaan ostamisen helpottamista? Miten sä oot ottanut sen asiakkaan ostamisen matkan huomioon? Eli tavallaan se, että millä tavalla tuetaan asiakasta eri vaiheissa. Koska jos mä menen sanomaan jollekin yritykselle, että hei, osta CRM niin kuin suoraan, ei kukaan osta, ei ole valmiita siihen. Ja pienemmissäkin investoinneissa se, niin kuin, se että sä sanot, että okei, osta, niin asiakkaan täytyy ensin ymmärtää, mitä se tekee. Se täytyy vakuuttua teistä. Mitenkä tavallaan toi on niin kuin lähdetty miettimään teillä siellä, se on niin kuin tärkeä. Miten systemaattisesti keräät niin kuin asiakasymmärrystä ja miten se liiketoimintasuunnitelma tässä kaikessa tekemisessä mukana? Tämä oli tavallaan niin kuin mun, siis mä halusin teille niin kuin ehkä alleviivata sitä, että älykäs myynti ei ole sitä, että aletaan tekemään vaan niin kuin älykästä myyntiä. Tai että se on joku semmoinen jäävuoren huippu. Se vaatii taustalle sitä, että on mietitty sitä asiakasta. On mietitty sitä, että miten me tehdään siitä omasta tuotteesta helposti myytävä. Miten me tuetaan sitä asiakkaan matkaa. Se älykäs myynti on sen jälkeen melkein automaatiota siinä päällä. Sen alustan päällä. Sen, niin kuin se, mikä näkyy pinnalla, niin
on lähinnä melkein automaatio. Tai se on hieno, kun yritys pääsee siihen tilanteeseen, että se pystyy virittämään sitä omaa konettaan. Tavallaan, että okei, nyt menee hienosti, me saadaan tämän verran dataa, me ymmärretään, että me ollaan tämän tyyppisissä tapauksissa asiakkaiden kanssa hyviä, mutta jostain syystä me ei olla tavoitettu tätä kohderyhmää. Miten me voitaisiin parantaa sitä? Niin silloin tavallaan pystytään niin kuin viemään sitä myyntiä ihan uudelle levelille. Se on sitten toinen keskustelu, tavallaan myyntitekniikat, eli tavallaan millä tavalla niin kuin klousataan. Mä en lähde siihen että tässä tilanteessa. Mut tää oli tavallaan se, miten mä ajattelin lähestyä sitä älykästä myyntiä.